Näin ollaan täällä Tapsan hankkimassa studiossa. Olemme nimenneet tämän osion leikkisesti tässä pelimatkan edetessä vilttiketjuksi. Täällä Kuusela ja Reini, tyypillistä espanjalaista parvekekulttuuria. Iltateet täällä Sevillan sydämessä. Lämmössä. Kiitos vielä Suomiselle tämän hotellihuoneen varauksesta, joka on sekä tuulinen että kylmä. Niin, tässä on nyt pari asiaa on nostettu esiin. Siis Suomesta kantautuu nyt hieman negatiivista edelleen tämä kohu. Kohu, joka on nyt vellonut, niin valitettavasti on vellonut vaan lisää. Eli nyt Twitter huutaa hashtagillä Reini ja Kuusela niin sellaista matskua, että kun te pyysitte anteeksi tätä väitettyä, sitten täysin kiistettyä alkoholin käyttöä ottelumatkalla, kuvausmatkalla, niin että tämä pahoittelu ei olisi ollut täysin vilpitön ja aito. On väitetty, että se on ollut jopa ivallinen. Ihmiset on ottanut sen huumorin. Joo, tämä haluamme siis edelleen sanoa ihan nyt, ja toivottavasti tämä nyt jää tähän viimeisen kerran, että täällä ei ole siis otettu alkoholijuomia, muuta kuin siis ehkä nyt yhden kaljan olemme saaneet pelin jälkeen ottaa, mutta se suotakoon meille kuitenkin. Mutta olemme aikuisia ihmisiä, tiedämme mitä teemme, ja pelit on kommentoitu täysin selvinpäin. Pyydämme anteeksi, jos joku on ottanut itsensä tästä ääniyhteyden häikästä, joka on saanut Suomeen tällaista mongerusta aikaisesta, tai jonkunlaisia kirosanoja ilmeisesti myös tarttunut sinne. Mutta joo, minä kuuntelin nämä jutut tuolta internetistä, ja kieltämättä tämä ääniyhteys tekee nyt tepposet, eli joo. Siis tässä ihan teetä otetaan, ei minkäänlaisia niin rommeja olla lisääty mihinkään kohtaan, niin kuin monet tässä laittaisi. Niin joo. Hieman on erimielisyyttä, olemmeko nyt Fuengin roolassa vai Sevillassa, mutta se on käsittääkseni nyt hieman sivuseikka. Ilta on edennyt hieman, edelleen odotetaan ottelun Barcelona-Real Madrid alkamista Kopaiden Reinissä, ja teetä nautiskellen tätä viileää iltaa vietämme. Edelleenkään ei ole koskettu mihinkään teetä väkevämpään. Missään tapauksessa. Anteeksi, minun on pakko vielä ottaa tähän puheeksi, koska Twitter-tili on kuulemma jälleen kerran täyttynyt. Ja nyt ilmeisesti näiden Twitter-herjaajien joukkoon on liittynyt Juha Malinen, @jumalin nimimerkin omaava Twitter-käyttäjä. Me suorastaan menimme shokkiin, kun luimme Twitterissä täällä hotellin respassa, että jopa Juha Malinen on kyseenalaistanut meidän kommentoinnin. No siinä se on tietysti surullista ja näin, mutta tietysti me emme halua lähteä sen ihmeemmin heittelemään verta liekkeihin, mutta sanotaan näin, että onhan se nyt aivan hirveä Twitter-nimimerkki. En pidä minä. Niin, Malinen taitaa olla lähinnä katkera, että hänet pullautettiin ulos tältä kuvausmatkalta, koska hänen ruokavaatimuksensa lentoyhtiölle oli liian kova ja hänen ateriaansa ei pystytty toteuttamaan, niin hän jäi reissusta pois. Joo, ja eihän se tietysti Juha Malisen vika ole tämä kasvispainotteinen ruokavalio. No niin, nyt ilmeisesti tämä kohu on nyt kuitenkin jälleen paisunut. Tiedätte kyllä, mistä on kyse. Meilläkin täällä Twitter piippaa, vaikkei nettiyhteyttä olekaan, niin ihan jatkuvasti. Ja nyt olemme tehneet seuraavanlaisen johtopäätöksen, jonka nyt tässä kolmistaan Juha Reini, Kuusela ja allekirjoittanut toimittaja Kalle Kolina teemme. Eli lähdemme tätä kohua pakoon. Teemme kuvausmatkan Amerikan Yhdysvalloista, jossa aiomme ottaa haltuumme lajin nimeltä baseball ja tehdä kaikki tulevat raporttimme ainakin seuraavan vuoden ajan amerikkalaisista baseball-otteluista. Ja tämän teemme matkatoimiston Pako Pepen avulla. Kyllä. Tähän tulokseen olen tullut, koska tämä on meidän mielestä ollut täysin kohtuutonta meitä kohtaan. Hyvää hyvyyttä, me olemme tulleet aika pienellä budjetilla tänne kommentoimaan asiantuntevasti suomalaiselle rahvaalle jalkapalloa yrittääksemme kaiken hyvän kuningaslajin eteen, ja jos tämä on se kiitos, mitä siitä saa, niin siirrymme baseballin ja Amerikkaan. Tuntuu, että Suomi on ehkä meille kuitenkin liian pieni. Ja Kari Mänty maksaa viulut. No se on yksi syy, miksi lähdemme Amerikkaan, että matka on nyt puhuttu niin, että se on meille ilmainen ja pitkä.
ainoa tehtävä meillä on toimittaa säännöllisesti baseball-raportteja, ja tämän me aiomme tehdä. Niin, mutta vielä kerran nyt Suomen jalkapalloilevalle kansalle, niin toivottavasti tämä nyt pikkuhiljaa alkaa vaikuttaa vilpittömältä tämä meidän anteeksi pyyntömme, koska sitä tosiaan sanottiin, ettei se vaikuttanut siltä, ja voimme keskittyä itse asiaan, eli jalkapalloon. Täällä ei ole mitään otettu, jos linjoissa on ollut vikaa, me pyydämme sitä anteeksi Ylen puolesta. Jos Suominen on buukannut meille huonon studion, me pyydämme sitäkin anteeksi, mutta täältä tähän. Joten kaiken tämän jälkeen voimme mielestämme, varmaan voin teidänkin suulla ja muulla puhua, niin voimme siirtyä Copa del Reynin otteluun, jossa kohtaavat Barcelona ja Real Madrid. Kyllä, annatko kuulla? Tilanne on nyt valitettavasti se, että me haluaisimme keskittyä täällä jalkapalloon ja sen kommentointiin, mutta surullisen kuuluisa kohu sen kuin jatkuu. Kuuselakin ei voi muuta kuin enää puistella päätään, että tämä alkaa olemaan perheillekin, jotka on koto Suomessa, niin aika kova homma, kun lapset saa lukea iltapäivälehtien kansista, että isä selostaa otteluita kännissä. Meillä on nyt täällä vielä toivottavasti nyt viho viimeisen kerran tämän asian tiimoilta sekä Reini että Kuusela pyydetty tähän Tapsan arktiseen studioon. Niin jos vielä kerran onnistuisimme vakuuttamaan Suomen kansan siitä, että me emme ole täällä humalassa. Niin, terve vaan vielä kaikille. Ja siis tosiaan kun sanottiin, että tämä viime anteeksi pyyntö on huhuttu, että ei ollut tarpeeksi vilpitön, niin ei, siis tässä ei voi muuta sanoa kuin vakuuttaa vielä kerran, että siis ihan täysin selvinpäin nämä hommat on täällä tehty. Minkään alkoholin kanssa ei ole sekoittu. Se on kyllä. Ilta tee on tässäkin. Siis kyseessä. Että kotiin terveisiä vaan, että kyllä täällä hyvin, hyvin voidaan ja kestetään kuin miehet tämä sillä lailla, että koska tiedämme, että tämä on niin kuin ihan täys väärinkäsitys, mutta joo. Eihän tämä helppoa. Että kyllä se satuttaa suomalaista miestä vähän sydämeen, jos tämmöistä kritiikkiä saa ihan niin kuin ilman mitään syytä. Mutta niin. Ja eikö tässä ikävintä ole se, että te olette äärettömän pitkän linjan jalkapalloihmisiä ja teette tätä vain ja ainoastaan rakkaudesta lajiin ja tässä on lopputulos, että niin, vain ja ainoastaan rakkaudesta lajiin ja palkan takia, mitä tätä tehdään. Ja siis tosiaan vielä kerran meidän täytyy molempia siis ihan vakuuttaa vilpittömästi. Että ei, tässä ei ole mitään siis sen ihmeempää kuin ihan ammattimaista työtä, mitä ollaan tehty ja itse asiassa mä sanoisin, että suoraan sanottuna epäilen, että onko tässä muut mediat. Onko tässä kilpailevat, kateelliset, Erkka V, en halua sanoa sukunimeä, mutta ja ketä näitä nyt on? Ja itse asiassa suomalainen urheilumarkkinoinnin tällainen kova kriitikko, Aleksi Valavuori, on sentä niitä harvoja, joka meitä on puolustanut tämän kohun keskellä. Että hän twiittasi meille ja samalla kaikille 12 000 seuraajalleen, että hän on meidän puolella. Ja epäilee, että kyseessä on siis ihan puhtaasti kilpailevan maksullisen urheilukanavan juoni saada nämäkin La Liga-ottelut pois täältä Ylen tarjonnasta. Joo, he aiheuttavat tämän kohun ja sitten ostavat halvalla itselleen oikeudet. Joo, aivan ehdottomasti. Luulen, että tässä on jostain samasta kyse tässäkin. Limpparia juodaan niin kuin nyt. Tai jääs. Siis eli mitään ei otettu on varmaan se, mitä me nyt haluttiin sanoa tässä loppujen lopuksi, että jos ääniyhteydet, jos niissä on ollut jotain outoa, niin me tekniikalle voi mitään. Juu, ja sen verran on tehty jo pohjatyötä, että kun me lähdemme Amerikkaan tälle baseball-matkalle, niin sekä Toronto Blue Jays-organisaatioon, että Boston Red Soxiin, että moneen muuhunkin, joidenka kotiotteluihin olemme menossa, niin sinne on oltu jo tekniseen puoleen yhteydessä, että nyt sitten sieltä Amerikasta pitäisi tulla teknisesti laadukkaampaa tuotantoa. Joo. Ja se totta kai se maksaa vähän enemmän, mutta kohtuutonta tämäkin on pientä ihmistä kohtaa, että sitten huonojen teknisten laitteiden takia niin saadaan tämmöistä kuraa niskaa. Joo, ja niin, ei tässä enää voi oikein mitään sanoa muuta, anteeksi pyynnöt on pyynnetty, vaikka mun mielestä mitään anteeksi pyydettävä ei edes ole. Ja seuraavassa insertissä tulee taitoluistelua Naganon olympialaisista vuodelta 1998 selostajana
Voitto liukkore. Annatko sitä